Vähän 95 tankkia, ei kun menoks. – 24 astetta vaan lämmintä. Elikkä tänään olisi tarkoitus kuvata sellainen video, jossa testataan vähän, onko tosta Hudson Blitzistä, elikkä sarja tuli ilmakivääristä itsepuolustukseen. Ja voiko sitä käyttää niin kuin kodin turvana lähinnä. On nyt just ajamassa tänne henkilökohtaiselle ampumaradalle. Tänne on semmonen about 40 kilometrin matka ja tää loppupätkä on tämmöstä aikamoista mökkitietä. Seuraavaksi sitten itse videon pariin. Tule! Onko mulla vahtikoira mukana? Onko vahtikoira? Hei hei! Eli koska nyt on kuvitteellinen zombimaailman loppu ja koko maailma on romahtanut ja sähköverkostot on romahtanut, niin pitää virta ottaa korkeammalle kompressorille sitten auton akusta. Toinen vaihtoehto olisi jalkapumpulla pumpata, mutta mennään nyt tällä helpommalla tavalla, eli auton akusta virtaa korkeammalle kompressorille. Tässä on kohteet. Se lukee, että rosvo. Leikitään vaikka tämän zombeja. Mikäs laittaa näin naurettavan mulle? Mikäs linkkasit näin naurettavana? Ja takana on täytetty tämmönen mehupullo. Tämä on täytetty vedellä. Elikkä näihin minä yritän osua ja molemmissa on takana tuo täytetty mehupullo. Mikä toi on? Tule! Minnekä matka? Ensimmäinen kohde on noin 13 metrin päässä. 12,9. 13. Toinen zombi on noin 16, 15,9. Eli noin 16 metrin päässä. 15,9 ja 15,9 metrin päässä. Eli tuolla ensimmäinen kohde. Siellä on toinen kohde. Tässä kuvitellussa skenaariossa käytän kahta Hudson Blitzin 39 luodin lipasta. Ne on valmiiksi täytetty. Eli yhteensä 78 luotia tulen ampumaan videolla. Ja sitten on Paracuda, H&M Paracudan 2 gramman pellettejä noissa lippaissa. Tämän näköisiä. Näissä on ihan kova iskuteho, kun on tommonen terävä tai kupera toi kärki. Ja painoa tosiaan 2 grammaa luodilla. Ilmakivärissä on noin 220 paaria ilmaa. Se on semmonen ihan ok vielä, että sen verran voi olla ilmaa säiliössä sitä säilyttää. Normaali säilytyspaine mulla on ollut semmonen 150 paaria tankissa painetta. Joskus minä kokeilin, että vuotaako toi tankki, niin mulla oli 200 paaria tai 220 paaria semmoisen 2 viikkoa sen säiliössä, eikä se vuotanut yhtään. Sitä painetta sitten pois. Eli voi siis säilyttää myös jatkuvassa valmiustilassa, että on se
200-250 paaria. Mutta se ei ole sitten pitemmälle ajallekaan hyväksi noille tiivisteille, eli aurenkaille. Tästä siis alkaa toi kuviteltu skenaario, zombiskenaario, eli mä oon nukkumassa tossa. Ja siellä on ilmakivääri valmiina odottamassa, jossa on yli 200 paaria painetta ja 2 39 lunin lipasta täytetty valmiiksi. Mitä? Ulkoa kuuluu ääntä. Näin ottaa ilmakivääri. Täällä varalipas mukaan. Seis! Liikkumatta! Sinä myös! Viimeinen varoitus. Say hello to my little friend. Lippain vaihto. Zombit hoideltu ja tsekataan ensimmäisen zombin vahingot. Ui vittu, ihan märkänä. Sieltä sujahti luodit läpi. Kohde numero 2. Ja tämä oli noin 16 metrin päässä ampumapaikasta. Siihen tuli osumat. Kaikki pääalueelle. Mitenkäs vesiputolit? Voipi täällä. Siinä on sisääntuloreikiä. Ja siellä on ulostuloreikiä. Tää oli tosiaan täynnä vettä. Ja nämä kaikki puut tästä mökin edustalta on menossa kaattoon, että sillähän puussa on niitä ilmakonluotia. Tuolla näyttäisi ihan mukava kasa oleva. Tähän vielä toinen puu. Sama juttu, ne uppos ton purkin läpi vielä syvälle puuhun. Tää on kuitenkin, ei kovin paksu puu on, mutta semmonen 15-20 senttiä toi halkaisi ja tää toinen on pikkasen pienempi. Vitsi kun on näitä itikoita ja kärpäsiä vähän. Yritin silleen tähätä, että ne asuis just tähän juomapullon kohdalle. Oli vähän vaikea saa hyvää video, kun mulla oli toi toinen kamera päätelineessä kiinni, niin oli vähän huono tähätä.
ampumismatka oli tuolta mökin parvekkeelta. Siinä on vielä kakkoskamera. Se pääsi aika pahasti kastuun, niin tämä on nyt ihan pilalle tää paavi, mutta kuitenkin tuohon alueelle ja minä vähän tähtäsin eri suuntiin. Tavoitteena oli asua niin kuin mahdollisimman moneen eri paikkaan siinä. Siinä on kohde 2. Tuolla näkyy. Nämä on naruja varten tehdyt reijät tuolla nuo, mutta tuossa näkyy osumaa tuossa ja tuolla. Minä vähän heiluttelin silleen korkeussuunnassa. Tekee niin sanottua vahinkoa noihin enemmän. Ja tästä näkee. Tää oli täynnä vettä. Tämä oli tässä. Läpi asti sujahti ja vielä siihen puuhun asti uppos. Noi luodit. Tässä on toisen. Eli tästä ammuiku hetkinen tämä oli. Näin, eli tuosta on mennyt sisään luodit. Ja tuolta on tullut läpi. Sillä vähän näkyy puusilppuakin takana. Ihan tässä kahvastakin mennyt myös läpi. Ja vettä oli myös tämän kahvan sisälläkin. Eli zombirosvoille nyt kävi aika kehnosti. Tuolla näkyy tuo märkäpuu. Siinä oli se ensimmäinen kiinni. Ja toinen oli tuossa. Tässä oli noin se 220 paaria. Ja nyt ammuttiin 78 laukausta. Jäi noin 140 paaria. Eli vielä voisi ampua yhden semmosen 19 luodin lippaan. Aika helpostikin. Eli onko tällainen sarjatuli-ilmakivääri hyvä itsepuolustukseen, tai kodin puolustukseen lähinnä tarkoitan. No, omasta mielestä se on parempi kuin ei mitään. Ja kuitenkin, jos 39 luotia noin napakasti lähtee per lipas, ja voi ampua 2 tällaista lipasta ja vielä jää painetta sen säiliön, niin se on minusta aika todella hyvin. Ja se teho on jokaisella luodilla, mikä lähtee, eli tämä tyhjenee 1,2 sekuntiin, yli 60 joulee per luoti, koska minä olen virittänyt tuota Hudson Blitziä. Siinä on tosiaan säädetty sitä hammerijousen herkkyyttä ja hammerijousi kokonaan vaihdettu. Ja sitten on vähän tuolta ilmantuloreikää isonnettu, mikä menee sinne luodin taakse. Eli omasta mielestä tämä on aika hyvä kodin turvaksi. Ja tämähän on lupavapaa vehje, että ostajan pitää olla 18-vuotias, mutta jos kotisi hyökkää joku tai on joku vaara, niin aina pitää soittaa poliisit. Ensimmäisenä poliisit. Muin ei saa tehdä, miten videolla näytin, että se oli vaan semmonen zombi-maailmanlopun skenaario. Sellainen, että älkää menkö toisiaan ammuskelemaan yhtään millään. Ei saa edes osoitella leikillä. Pieni valistus tähän loppuun. Että tämä video oli tehty niin kuin ihan huumorin mielessä. Ja vähän myös testimielessä. Kiitos kun katsoit videon. Tykkää videosta, jos tykkäsit videosta, ja tilaa kanava, jos sisältö miellyttää. Hyvää loppukesää kaikille ja se on moro. Videon lopussa vielä lähikuvaa uusinnat.